No Päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? On tää kyllä ollut merkillinen kesä. Välillä se paistaa aurinko, sitten välillä suottaa vettä satto. Niin ja sitten sen jälkeen taas paistaa aurinko. Ja yölläkin on pimme, niin siltikin suottaa välillä sattoa, vaikka on pimme. No niin, tattista tämänkertaisesta. Haista vittu! Oo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Me vittu. Heitä ihtes mä. Haista paska. Haista vittu! Vittujen kevät! Haista vittu! Perkele! Oi saatana! Säkkopi! Vitu muuta! Aino helvetti! Vitu muuta!
tutustuksia, suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Eikä kiesis enää käydä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet kodisarjat. Meiltä. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Eikä kiesis enää käydä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet kodisarjat. Meiltä. Amisauto Koy. Ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. Onko kutinaa karvalsa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Publisin häpytäiden puista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Publisi häpytäiden puistaja. Publisin häpytäiden. Kuukatinäsmöyrenkaat, ei huuda piiskanallinenkaat, sun tosikko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt. Amisauto Koy, ajaa edestä ja takaa. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Onko kutinaa karvalsa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Publisin häpytäiden puista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Publisi häpytäiden puistaja. Publisin häpytäiden. Kuukatinäsmöyrenkaat, ei huuda piiskanallinenkaat, sun tosikko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt. Amisauto Koy, ajaa edestä ja takaa. Edestä tuttuka uuden rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Matkuina suklaavokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Hilliksääkö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin supparisarjat tarjouksessa vain 65. Amisauto Koy, ajaa edestä ja takaa. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-tyypeen DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alitiiskan omaa poikaa Rauski. Varaa nopeasti omalippusen numerosta 0700 5234 523. Tuiskulassa nähdään. Missä leikkani kansan kaikkiin tarpeisiin? Amisauto Koy, Perärykemääntie 82 49212 Nuljultavaara. Amisauto Koy, ajaa edestä ja takaa. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-tyypeen DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alitiiskan omaa poikaa Rauski. Varaa nopeasti omalippusen numerosta 0700 5234 523. Tuiskulassa nähdään. Tarviiko Sonnisi lypsyä tai lampaasi törintää? Sovittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksestanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeuden lyö. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet.
Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaisesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 24528 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankuja 4 92500 Alivieska. Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Se on kyllä yksi kylvä syy. Vittujen kevää. Nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Onpa muuta. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Alivieskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla, Ojutkangas. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Mersulikkoni kansan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto Koy, Perärykimääntie 82, 49212, Nuljuntavaara. Amisauto Koy, ajaa edestä ja takaa. Eikä kiesisi enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet kodisarjat meiltä. Amisauto Koy, ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. Älä jää sutimaan paikallesi. Vaan tilaa nyt. Amisauto Koy, ajaa edestä ja takaa. Mersulikkoni kansan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto Koy, Perärykimääntie 82, 49212, Nuljuntavaara. Amisauto Koy, ajaa edestä ja takaa. Teillestä tuttu kauniitten ruskeat jäätelö nyt Ei jaksa kaupoissa. kattoo sun Makuina naamaa. suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Kylän Phoenixen ralliratti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Amisauto Koy, ajaa edestä ja takaa. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla, Ojutkangas. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-typeen DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rausti. Varaa nopeasti omalippusi numerosta 0700 5234 523. Tuiskulassa nähdään.
siinä on karvaosa. Vaivaako häpytäin? Ei hätää, koska muutta puvisin häpytäiden puista tärpättiä. Tilaa heti 0700 525 625. Puvisin häpytäiden omistaja. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja saisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Ei vittujen kevää. Jumalauta. Kyllä yks tyrväs. Liikitseekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt 200 watin suppanisarja tarjouksessa vain 65. Avisauto KY ajaa edestä ja takaa. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaisesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimittajankuja 4 92500 Alivieska. Onko siinä on karvaosa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää, koska muutta puvisin häpytäiden puista tärpättiä. Tilaa heti 0700 525 625. Vittujen kevää. Vittujen pisuista. Kyllä yks tyrväs. Vittujen kevää. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaisesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimittajankuja 4 92500 Alivieska. Suomi-Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Jäätkö viivalle kuin tikkusoltaan? Ylhäältä meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimen, avisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla, Ojutkangas. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaisesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimittajankuja 4 92500 Alivieska. Suomi-Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos.
päivittäistavaran teille tarjoaa Teimon kauppa Aliviskantien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Eivätkä pimot enää vilkuile! Ei hätää! Veroile autosi uudelleen! Zebra, leopardi tai plöysikuvioilla! Amisauto KY! Ajaa edestä ja takaa! Ja niin kohta sinäkin! Onko sinua tarvalla? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pumisille häpytäiden puista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pumisi häpytäiden puistaja. Poliisin häpytäiden. Teräsmöyrenkaat! Ei uudet piiskarallirenkaat! Sun tossiko ratasliksit! Älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt! Amisauto KY! Ajaa edestä ja takaa! Hiljenitseekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin supparisarja tarjouksessa vain 695! Amisauto KY! Ajaa edestä ja takaa! Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkäden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Toimittankuja 4 92500 Alivieska. Tarviiko Sonnisi lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Örmäs Hokkanen on palveluksestanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Örmäs vaikeudet lyö. Iskevän Phoenixen ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Painu
Vittuu, saatana. Morjens! Se on...
Mm-hmm.